Ai ai, mitä hunajata tänään luvassa, nimittäin Santtu saapuu meitsin nahkasohvalla ja nyt selvitetään se, että kuka on YouTube-skenen kingi, kun pelataan NRiä. Laita meitsin kanavatilaukseen alhaalta, saat aina ilmoituksen uudesta videosta. Tänään kaikkien aikojen NR-matsi, nimittäin hyvät naiset herrat. Santtu on tullut mestoille. Moro moro, otetaan toinen voitto putkeen tänään. Ai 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 ai. Meillä on siis, me ollaan Santun kanssa pelattu ennenkin NRi. Voitot meillä on 1-1 meidän saunailtapeleissä, mutta nyt me otetaan virallinen paras kolmesta. Kyllä. Päätösmatsi. Kyllä. Mikä fiilis? No vähän jännittää, mä en pitkään aikaan pelannut, mutta se ei ole tekosyy. Kyllä mulla on tämmöstä NR-taustaa, että paljon on pelattu, mutta nyt ei hetkään aikaa. Mut siis, siis sehän on kova, että sä oot oikeesti ollut, mikä se oli maailmanrankingin, oliko se top 5:ssä aikana? Joo, se oli joku, no ei, se oli joku, ei vuosittaisen, vaan kuukausittaisen listan, mä olin joku 3. tai 4. NRi 11. Kyllä. Eli kotietu ratkaisee, niin totta kai kivillä, kumpi on himossa, yhdestä poikki. Yhdestä poikki, okay. Joo. No niin. YKK! YKK! Yes! Ai suohtana! Kyllä, siinä päätty peli. Ai. Mikä sä ajan jengi? No mä haluaisin olla Toronto. Ai sä oikeesti? Joo. Kova. Joo. Mä fanitan Toronto. Ei kyllä mä, ei, jos sä oot Toronto. Ja me otetaan tämmönen titanien taistelu. Mä otan Tampa Bay. No niin, tää on kova. Kumpi nyt voittaa on parempi pelaa NRi? Onks se meidän panos? Joo. Oho. Hei, sähän ymmärrät, mulla on pleikkareita tuonti pohkeessa, niin tää on mulle pikkasen isompi juttu kuin sulle. No niin. Ai ai. Siitä lähtee, kiekko jää. Kyllä, Toronto Maple Leafs. Säkin oot samaa ikäluokkaa, kun mä menin junnunahan, me pelattiin siis tälleen sitä NRi. Niin. Teet sä oikeesti samalla niin sohvalla. Niin sit siihen, niin silloinhan oppii niin pelaa vähän niin väärään suuntaan. Oi oi, siitä tullaan hyökkäysalueelle eka kertaa. Ai. Voi lähellään Mark. No niin, Marner, oho. Ai. Se luki eilisessä lehdessä, mutta ei vaan ehtinyt tuohon. Äijä haki tolpille. Mites muuten, ootko käynyt jäillä matchin jälkeen, koska sä sanot ainakin matsissa, että sä olet käynyt ennen sitä aika paljon. Joo, no itse asiassa on kyllä. Pelaan sen harrastelätkää, niin eilen oli itse asiassa peli. Siis niinku matsi? Joo. Ai jaa. Ihan peli jo. On kyllä hauskaa. Just pienempänä harrastelätkää, niin on tullut pieni semmonen kaipuu lätkän pelaamisesta, niin nyt on kiva, kun on päässyt pelaamaan tossa. Joo. Onks hyviä tota... Hyvä lämäri. Oi, se oli hyvä. Jumalauta, tyhjä häkki siinä. Siitä ois pitänyt melkein naulaa. Kyllä. Se mulla tyhjä maa... Pääsin pälkeä. Niin oli, sit koitti hakee vielä syöttöä. Kyllä. Joo, ei siis se on just näin. Ai. Kyllä! Oi. Sieltä tuli. Kolmena viime vuotena Stanley Cup. Mieti siis, Maron on voittanut 3 viimeistä vuotta putkeesta. Mm. Sulla on 3 Stanley Cup juhlut peräkkäisen kesin. Siinä lähti tikkari. No niin, eka erä. Ai ja tamperelaiset on sanottuna konki pelasti. Mut kyllä huomaa, että ei ole ehkä pelannut niin paljon, että sun on niinku salat lämpeä. Ja mulla on vähän hakemista tässä ollut, mutta kyllä se tästä näin. Kyllä. Mä muistan pienenä, mä opiskelin YouTubesta vaan ne kaikki kikat ja yritin tehdä aina vaan hienoja rankkarimaaleja. Oikein, ai sä olit sellainen? Joo, oli. Ai sä katsot YouTubesta tutoriaalia, miten pelataan NR. Joo. Toi on kyllä arvostettava. Kato, löytääkö sieltä? Katoonko Braden Point, tuulen nopea. Oi, se on 2. Kyllä, se on siellä. Se oli aika paha. Ai. Siitä pääsin kuin nopea jalkan. Pää kuin äijä jäällä. Kiitos. Mites muuten, jos me palataan nopeasti vielä Keitarin hetkiin, niin siis tossahan oli vähän sama silloin, kun äijähän teki voittomaali. Joo. Äijä nosti muut mailan painot läpi. Joo. Joo, mä katsoin, että nyt jake menee vähän liian rennosti siinä, niin mä päätin vaan pistää kaikkiin virrat jalasta ja kyllä. Hiihettiin läpi. Kyllä. Ai, nyt on Hedman ilman mailaa. Kyllä tuo varmaan äijällekin oli unelmien täyttymistä. Siis oli todellakin ihan unelmien täyttymistä. Just pääs leikkimään
oikeita jääkiekkoja, vaikka eihän se sinänsä mitään oikeita jääkiekkoa ollut, mutta kyllä. Semmoinen fiilis ainakin tuli. No todellakin, todellakin. Se oli kyllä niinku, se tos niinku oli nätti. Ja sekin oli hienoa, että tälleen koronavuosi jälkeen, kun ei päässyt tekemään tai niinku näkemään ihmisiä livenä, niin oli taas niin uskomatonta huomata, että miten paljon niinku nuo seuraajat välittää ja oikeasti tulee paikalle tommosia tapahtumia. Pikkukynällä, pikkukynällä! Oi. Ai, sieltä oli lähes. Yksi maali tänään, Maru. Ihan totista peliä. Niin on, niin on. Ei tässä pidetään turpa kiinni ja nyt pelata. Pitää tehdä voiceover tähän videoon. Niin on. Ja tässä kohtaa aloimme pelaamaan hieman tosissaan. Jake ottaa kiekon, lähestyy maalia. No nyt! Eikä. Miten muuten, siis tehän asutte, niinku, tehän asutte maanisessa tällä hetkellä, myös puhuttiin siitä, mutta meidän talossa te ette enää asu kaikki. Ei. Et se on meillä semmonen, no niin, pistettä siitä. Ei, mitä se tekee? Joo, nyt meillä on semmonen halli siellä, missä me tehdään omia juttuja. Mulle ainakin ollut tosi toimiva ratkaisu, että silloin kun mulle iski just burnout, kun me muutettiin sinne meemitaloon. Joo. Niin mä en oikein viihtynyt niinku asua siellä meemitalossa. Et se tuntui niinku työpaikalta jatkuvasti, että vähän niinku aina kun avas oven, niin silloin oli kuvaukset käymissä, että mä oon vähän semmonen tykkää asua yksiä tälleen. Niin se ei ollut mulle hirveän toimiva juttu, mutta nyt tolleen kun meillä on omat kämpät, mut sit se tukikohta siellä meidän hallissa, niin on toiminut ihan sikahyviä. Silloin kun tehdään töitä, niin tehdään innolla ja just silloin kun ollaan vapaa-ajalla, niin ollaan vapaa-ajalla. Niin siinä on kiva mennä, mutta sitten sieltä on myös kiva lähteä. Niinpä, just. Sitten se, niinku, säkin pääsit niinku oikeasti himaan. Niinku. Jep. Mutta se on oikeasti kova, että selvisit siitä niinku, joo, uupumuksesta, koska tiedän kokemuksesta, että se on persekku ei laita. Tiedän kokemuksesta, että se on kova homma. No niin, nyt pitäisi se maali tehdä, Sammi. Ai. Santtu Jake 2-0. Mitä eväät voi vielä Santun työkalupakista löytyä? No, miten tästä tulee tasoi? Mulla on ihan vähän löytynyt tämmönen pieni tahti, että sit kun se rentouden saa, niin pystyy tekemään vaikka 4 maalia putkeen. Ei, tää peli ei ole vielä pelattu. No nyt on mesta! Eikä. Nyt on mesta! Elää mitään! Varmaan nappas nyt. Ai, se oli hyvä. Ai, ei se sisään. Nyt on. Noniin. Ai. Tulihan se sieltä. Kyllä. Terävä ranne ja 2-1 Toronto mukana pelissä. Kyllä. Tämä on täysin uusi peli, sanoisi Antti Mäkinen. Toimisto. Hyvin pyöri. Ai. Simmos. Jaha. Hetmani Otto! Ruotsin viikinki! Tuo on kyllä vääntöä. Nyt on taistelu! Jumalauta on taistelu! No niin, Marner sieltä. Ui, kyllä vielä. Meneekö tää jännäks tää loppu? Tää menee jännäks tää loppu. Ai, onko? Noniin! Vittu Oston Matthews! Kyllä se vaan näin se on! Pakko oli tehdä suoraan syyt. Kyllä. Mietin, että harhautanko, mutta ei riitä taidot, niin pakko. Kylmän viilee! Kutse! Siellä on, Kutse! Siellä on nurkalla toi kaveri, miten se saadaan estää? Vitsi, kun se odottaa. Vitsi! Jumalauta, nyt meni kyllä. Ai, William Nylander. Ai, kun mä näen, kyllä se sunkin toimisto, se on rakennettu eikä siihen! Meillä ei ensimmäinen erä, me vaihdettiin Santtu kuulumiset. Ei, nää on nyt jotenkin. Toisessa erässä vähän heitettiin läppää. Nyt me kolmannes pelataan. Ai, kuitenkin NR:n pelivideo, niin nyt sitä pelataan. Kyllä. Ai, millä? Nyt ei kyllä kerkeä. Huhhuh! Kyllä jännäks meni. Kyllä. Siis 2-2, jatkoaika. No ja niin. Tonni lisää, jatkoaika. No niin, kolme. On tilaa. Ei, kyllä se sulla on kotipuoli. Kyllä mulla on kotipuoli, joo. Niin totta, kun se kääntyy vierasjoukkueelle, niin nyt on tilaa liikkua, nyt katsotaan niitä kikkoja. Ai. No niin. Hyvä idis. Rauhoitus. Oi. Ai. Kyllä on pidettävä, ei. Heittää peli.
Sitten on mestaruuskone Tampa. Ei saa. Pitäis saada vaan kaveria vaihtaa ja se on siellä. Siinä kyllä. Ai. Nikita Kucherov. Kyllä, se oli kova taistelu. Se oli kova taistelu. Se ehkä oikeelle meni kuitenkin. Mut siis hieno vääntö, koska siis tota mun mielestä me nähtiin hieno draaman kanssa. Kyllä. Ihan siis kuten aina meidän peleissä, kuten Gatoradeillä, niin tää oli pelimiesten vääntö. Kyllä, ei nää ikinä ollut mitään 5-0 pelejä. Kiitos Santtu. Kiitos. Kiitos, tulit kylään, eli huikeen häijää. Tää oli kyllä niinku tota... Vedetään, laittakaa he kommenttiin. Kyllä mä pitää ehkä ottaa vielä jossain vaiheessa, jossain pelissä, jossain jääkiekon muodossa, niin Game 4. Niinpä, kommentoikaa. Just ootteko revassa. Ja jäillä sitten 1-1. Hei! Siitä muuta. Laittakaa kommentti, jos olette nää Santtu vs. Jake oikealla jäällä Hockey Challenge 1-1. Joo, koska se olis itseasiassa hauskaa. Se olis hauskaa. Just näin, koska nyt heitetään videopelit seinään ja pleikkaritatskat umpeen ja kyllä mennään oikealle jäälle. Mut hei, käykää tsekkaa Niko Santtu YouTubesta, tilatkaa kanava, ensi videossa on moi. Kiitos, heippa!